Suomi tässä. Mutta sä voit kutsua mua Angeliksi niin kuin muutkin mun ystävät. Haluatko, että mä ennustan sulle? Paina kyllä tai ei. Kysy multa kysymys ja paina kyllä, niin mä kerron sulle vastauksen. Ottaako Bratz-fanit innoissaan vastaan Suomessa uudet nuket? Musta tuntuu, että kyllä. Haluatko yrittää uudelleen? Jutellaanpa. Musta on kiva käydä ystävien kanssa ulkona. Entä susta? Pihkuu! Saatko sä koskaan muoti-ideoita julkkiksilta? Joskus mä saan uusia ideoita selaamalla lehtien julkkiskuvia. Pidätkö sä musiikista? Niin mäkin. Anna mä arvaan sun lempimusiikin. Rock. Pop. Sä varmaan laulat mukana. Käykö sun perheenjäsenet ikinä sun hermoille? Onko sulla omaa huonetta? On tosi upeaa, kun on omaa tilaa. Anna mä arvaan sun lempiaineen. Historia. Matikka. Luonnontieteet. Äidinkieli. Sä varmaan luet paljon. Haluatko tehdä pienen testin? Okei, on testin aika. Minkälaisia kenkiä sä pidät eniten? Vanhoja mukavia lenkkareita. Paina 1. Paljain jaloin on mukavinta. Paina 2. Sandaaleja. Paina molempia nappeja yhtä aikaa. Kuinka monta käsilaukkua sä omistat? Vain 1. Paina 1. Riippuu siitä, mitkä lasketaan käsilaukuiksi. Paina 2. Tosi monta. Paina molempia nappeja yhtä aikaa. Jos sä keksisit parfyymin, minkä nimen sä antaisit sille? Casual Cool? Paina 1. Far Out Funky? Paina 2. Diva Delish? Paina molempia nappeja yhtä aikaa. Okei, täältä tulee. Sä et anna muiden neuvoa sua muotiasioissa. Sulla on oma persoonallinen tyylisi. Oletko sä koskaan herännyt tukka pystyssä? Eikö me kaikki? Onko sulla bestistä? Sä olet onnekas. Onko hän kiva? Pihkuu! Onko hänelle sama maku musiikin suhteen? Mäkin pidän erilaisesta musiikista kuin ystäväni. Nyt kuulet päivän mietelauseen. Törsää itseesi aina silloin tällöin. Onko sulla veljiä tai siskoja? 1. 2. Enemmän. Wow, onpa iso perhe. Moi, se on Chloe tässä. Mä oon tosi iloinen siitä, että mulla on sun kaltainen ystävä, jolle mä voin puhua.